Ja nyt olisi uusi hihnakin saapunut. Ja tää on siis vähän erilainen kuin tuo vanha. Eli tää vanha oli tämän tyylinen. Ja tää uusi on tämmönen. Ja nämä kaikki uudet toi tämän tyylisiä nämä hihnat sitten, että en mä tiedä saako tämmöisiä enää ollenkaan. Ja tämä siis oli tarvikehihna, että ei ollut alkuperäinen. Mutta mitä mä katsoin, niin se alkuperäinen on justiin tämmönen sitten. Ja tässä nyt on yksi haittapuoli. Eli pitää nyt katsoa näin, niin tähän kuluu varmaan nopeammin tämä hihna. Ja tää, mikä tää niinku tän korkeus on. Niin tämä on, pitäisi olla noin 13 milliä. Ja täällä on melkein 15 milliä. Eli tässä on semmoinen noin 2 milliä korkeuseroa. Muutenhan tämä hihna oli ihan identtinen, että tämä on melkein 3,4 ja tämä on reilu 3,5. Tämä ei ole vaihto yhtään kulunut. Jännä nähdä miten kauan tää kestää. Täällä näkyy näitä mittoja vielä. Tää on muuten prikulleen samoilla mitoilla. Ja tossa on vielä tuo mallimerkintä. PD205. Tää oli tommonen LP2-merkkinen tää. Tuo oli joku 50 € ja alkuperäinen olisi ollut 100 € ja ne oli just samoilla mitoilla, niin mä otin mieluummin ton tarvikkeen sitten ja se näytti muutenkin täysin samalta kuin se alkuperäinen olisi ollut. Joo, tässä nyt kävi se mitä mä vähän epäilinkin. Eli tää hihna ei nyt nouse ihan ylös täällä takavariaattorissa, koska tää hihna on nyt korkeampi. Sen 2 milliä, niin se jää täältä 2 milliä nousematta tietenkin sitten sen takia. Nähdäänkö me tänne mitenkään? Tuolta nyt nähdään, että tuo hihna on rullaa vasten tuolla. Tai jotain holkkia. Mutta silti se ei täällä ole ylhäällä. Koska tää on tää hihna vaan se korkeampi, sen 2 milliä. No tuo nyt ei käytännössä haittaa juuri mitään. Mutta joo, tommonen huomio. Tein tuonne tommosen merkinnän vielä, niin näkee, että miten yleensä tuo hihnasta nousee tuolla. Elikkä jos me halutaan saada maksimi välitys tähän näin, niin meidän pitää saada hihna nousemaan tänne ihan ylös asti. Täällä etuvariaattorissa ja tietty ihan alas asti tuolla takavariaattorissa. Eli me halutaan laittaa niin painavat rullat, millä me justiin päästään tänne ylös asti. Se on niinku variaattori idea niin huippunopeuden kannalta. Joo, käydään testaamassa. Ja ainut muutoshan tähän nyt on se hihna sitten, että saa nähdä mitä se vaikuttaa. Ja se hihnan leveyshän vaikuttaa tietty rullien painoon, että joo. No, käydään nyt testaa minkä verran tää nyt tällä hetkellä sitten kulkee. Ajoreissu olisi heitetty nytte. Ja katsotaan miten tämä hihna meni. Se on mennyt ihan ylös asti, tuo näkyy mun merkintä. Siitä ei ole mitään jäljellä. Eli joo. Eli me saavutettiin siis se maksimivälitys tuolta. Ja tää näköjään tää hihna nyt menee paremmin jo. Eli tää hihna oli vaan niin jäykkä, niin sen takia se ei tänne vielä asettunut kunnolla näköjään.
tässä meiltä periaatteessa vähän yli jo. Niin ja kuten näitte, niin tämähän ei kulkenut nyt mihinkään. Ja ainut ero, mikä tässä nyt on, niin on tämä hihna. Eli tämä hihnan leveys niin vei meiltä huippunopeutta semmoisen joku 4 kilometriä tunnissa tai jotakin. En tiedä tarkalleen, mutta jotain ehkä semmoista. Eli mä veikkaan, että meillä on nyt vaan liian painavat rullat, koska täällähän on nämä isommat renkaat, 2,5 tummaa korkeat, vanhat oli 2,2 tummaa, ja niillä oli tarkoitettu se 14 grammaa ne rullat. Niin totta kai meidän pitää keventää rullia jo senkin takia. On niin kaiken järjen mukaan, että saataisiin tuo homma kompensoitua. No, eihän sitä koskaan tiedä. Mut joo, kokeillaan keventää rullia, koska meillä täällä on maksimivälitys nytte. Sitten kun se on saavutettu, niin ainut tapa saa huippunopeutta on kierrokset. Eli lisää kierroksia. Ja lisää kierroksia me saadaan keveämmillä rullilla. Eikä se on tässä nyt se meidän seuraava toimenpide, mikä me voidaan tehdä. No mä nyt katsoin manuaalista, niin täällä pitäisi olla 13 gramman rullat, mutta täällä kyllä on 14 gramman rullat. Nämä näin mä punnittiin jo. Elikkä joo, mutta mä pistän tähän näkyviin nyt sen manuaali, mitä se näyttää. Elikkä nämä keltaiset pitäisi sen mukaan olla 13 grammaa, mutta nämä oikeasti on 14 grammaa. Ja näitä vissiin on molemman painoisia keltaisia. Sitten on punaisia, 12 grammaa. Sitten on 10 gramman valkoisia. Eli jos me halutaan saada vähän niin kuin sporttisempi peli tästä, niin laittaa 12 grammaa rullat tähän näin. Tai sitten ne 10 gramman, mikä olisi niin kuin tarkoitettu niin kuin yläilmoihin, eli missä on vähemmän happea. Mutta niin. Tuossahan lukee myöskin, että tästä voi ottaa 2 rullaa pois. Ja se ei haittaa toimintaa niin kuin juurikaan. Eli se pitäisi tasapainossa vielä olla, vaikka nypätään 2 rullaa tuolta pois. Eli kokeillaan semmoista nyt eka. Tavallaan, jos tässä 8 rullaista vielä olisi, niin jäisi painoksi sitten noin 10 grammaa. Mä voin ottaa tähän tarkan lukema. Eli koetaan 2 14 grammaa rullaa pois. Tuosta noin. Niin nyt meillä on tämän tavallaan 1 rullan paino. Sitten semmoinen, onko se nyt reilu 10 grammaa sitten? Joo, eli nyt meillä olisi periaatteessa ne valkoiset rullat tällä hetkellä. Ja se voi olla aika lähelläkin oikeata painoa. Eli tehdään seuraava testi tällä lailla. Ja katsotaan, minkä verran nyt kulkee. Ja tästä voisi ottaa 2 rullaa sitten vieläkin pois. Jos haluaa, jos testaa oikein niin kuin hullun kevyenä. Niin ja tosiaan mä selvitin vähän tätä rulla-asiaa, niin tää koko on niin harvinainen, että näitä ei ole käytetty 20 vuoteen oikein missään. Eli näitä rullia saa käytännössä pelkästään Polarikselta 20 € per rulla. Eli mä en kyllä tosiaankaan näitä ole ostamassa, että en tiedä pitääkö keksiä jotain muuta sitten. Mut joo, kiva homma. Toki saisi näitä jyrsittyä toista vähän kevyemmiksi ja niin, no en tiedä, pitää katsoa mitä keksii. Niin ja tässä variaattorissa rullakupissa täällähän on paikka tuolle rajoitin pultille, mikä on tässä. Eikä tuohon saisi pultin laitettua. Aika mielenkiintoista. Ja siellä on kierret ja kaikki valmiina, eli sehän tulisi sitten vaan tosta läpi, millä voisi rajoittaa tämän avautuvuutta. Aika mielenkiintoinen juttu. Nyt vasta huomasin tuo. Mutta siinähän on tollanenkin ominaisuus sitten. Joo, mutta joo, lyödään tämä kasaan ja mennään testiajolle.
eli tää kulki nyt entistä huonommin. Ja noi siis 10,5 grammaa rullat nyt. 10,5 grammaa. Niin, joo. Ja tämä tosiaan kulki selkeästi huonommin. Eli ja se tuntuu, että se olisi niinku ollut rajoitin vastassa siellä, niin että vaikka mä otan enemmän kaasua tuolta, niin se ei vaikuttanut siihen nopeuteen. Eli joko täällä on niinku, tai joku kierrosrajoite ottaa vastaan, se on yksi vaihtoehto, tai sitten toinen vaihtoehto, ilman putsari. Tuli semmonen mieleen, että voisiko tulla seos vaan pielessä nyt, koska tässähän on näitä säätökumitötsähommia, mitä voi poistaa tarvittaessa. Mä voin pistää se, mitä manuaalissa lukee, niin tähän. Pitäisikö munkaan näitä ottaa pois, niin sais kenties laihemman seoksen sinne. Ja mä kokeilin niin laittaa ryyppyä, niin se meni entistä huonommin. Että ei se ainakaan liian laihalla käy, niin ehkä mä voisin täällä kokeilla ottaa näitä just pois, jos se auttaisi jotakin. Nämä oli just sitä varten nämä täällä. Sitähän voisi kokeilla. Ja tästä voisi ottaa koko ton tötsänkin pois, tän koko tän ilmaottosysteemi. Mutta vaikuttaisiko se mitään? Sitähän voisi kokeilla nyt näin. Olisiko sillä mitään vaikutusta mihinkään? Joo, se oli heti pikkasen parempi näin. Otti tosta ne kumitulpat pois. Mutta mä oikein ottaa huvikseen tän tästä pois, tän imusnorkkelin, niin se oli liian sitten kävi laihalla jo, että se sai liikaa ilmaa. Eli käytännössä me otais tästä selkeästi enemmän tehoa, kun me vaan parannettaisiin sitä ilmanputsarisysteemiä tästä näin ja säädettäisiin tuo kaasari uusiksi. Sehän on tuossa se kaasari. Niin. Ja se on varmaan kovin hankala homma, mutta mitähän kaikkea tästä joutuu sitten purkamaan? Niin no siinä purkamisessa sitten varmaan onkin puoli vuotta hommaa, että joutuuko tästä purkaa sitten kaikki nuo höskät pois, että siihen pääsee käsiksi. Se voi olla. Ei ole mukava juttu kyllä se. Joo, eli ne 14 grammaa alkuperäiset rullat, ne on ihan liian painavat, tai ainakin siltä vaikutti. Sitten 10,5, niin en mä tiedä, ottiko sitä kierrosrajoitin vastaan jo vai mitä ihmettä, mutta kierti kyllä, mutta se kulkupuoli tökkäsi niinku seinään, eli se ei niinku mennyt ja vaikka laittoi lisää, ei, näin pitää laittaa kaasua, joo, ei voi laittaakaan näin. Joo, näin laittiin kaasua, niin ei vaikuttanut mitään loppukaasu enää. Eli siellä joku ongelma nyt oli. En tiedä sitten, olisiko se kierrosrajoitin voinut ottaa vastaan tai sitten jotakin. Eli pitää kokeilla painavampia rullia sitten vaan seuraavaksi. Eli jotain välimuotoa, eli se olisi sitten joku 12 grammaa tai jotakin. Joo, mutta mä en kyllä semmosia osta, koska ne maksaa ihan järkyttävästi, ne Polariksen omat. Ja mitään tarvikerullia mä en edes löytänyt, kun tuo on niin vanha tuo rullakoko, että niitä ei saa edes enää mistään. Et semmoista. Mä mietin, jos 3D-tulostas rullia. Pitää vaan tehdä aika hyvin lämpöä kestävästä materiaalista. Kiinnostaisiko nähdä, jos me testattaisiin 3D-tulostettuja variaattorirullia? Pistäkää kommenttia. Mutta joo, eipä tällä kertaa tämä ihmeempiä. Jatketaan tämän säätelyä tässä nyt myöhemmin. Morjens!